pelkää ei mustaa miestä. Kuka pelkää mustaa lintua? Se yrittää minunkin puokata, kun me on pieni. Totta kai. Sopii yrittää. Pienimmät syö ekana. Miten helppo saalis olisi tästä sen kun posauttaa meillä? Sen kun potkasit päähän. Vähän liiakin kesu on. Tulis marjapoimijat tänne poimimaan, niin sais vähän kyysiä. Miina, elä. Janne! Ei se uskalla. En oo ikinä ollut näin lähellä metsää. Sen kurkusta kuvan. Nyt! Sivukuva. Ei oo. Ja me jätetään verenraavat ja kaverin, niin mä ihan oikein. Sami menee autolle päin. Ei, kun mä otan vaan kato. Hauskoja kotivideoita. Elähä. Tätä kaverit on vaikka Herra Jumala, nyt se tulee! Ei! Haluatko sä ne pitemmä köpi? Ei! Nyt se ei pelkää enää yhtään. Ei helvetti! Takakotti kiinni! Perkele, missä se auto on? Ei oota Janne, mä vaan sulle oven valmiin. Ei Adios! Ei herra Tää?